Morjes vaan, olet katsomassa Retroken uusinta videota, pelataan Tony Hawk's Pro Skater 1-2. Pitkästä aikaa voisi sanoa, en ole pelannut oikeasti tosi pitkään aikaa tätä peliä. Siis ei pelkästään, että en ole videonut pitkään aikaa, vaan en ole myöskään pelannut tätä tosi pitkään aikaan. Tässä pyörin nyt PS5-versio, jossa on 120 FPS:n ominaisuus, mikä tekee tästä pelistä aika huomattavasti paremmin kuin mitä edellisen sukupolven versio, tai puhumattakaan Switch-versiosta, joka pyörii vain 30 FPS. Kyllä se vaan niin on, että tämmöisessä Tony Hawkissa niin se on super tärkeää, että ruudun päivitys on mahdollisimman sulava. Neversoft lähti vähän harhaan tämän asian kanssa silloin, kun he kehittivät näitä pelejä vielä, koska jossain vaiheessa Tony Hawkit muuttu 30 FPS-peleissä. PS2:lla ne oli aina 60 FPS-pelejä. Tai ainakin lähes 60 FPS-pelejä. Ja sitten Xbox 360:lle haluttiin tehdä hienoa grafiikkaa ja tehtiin sitä sitten ruudun päivityksenkin ehdoilla. Yeah! Mutta se oli kyllä upeeta, että tää on nyt niistä peleistä, joihin saatiin toi 120 FPS-tuki. Itse ostin siis 120Hz television viime syksynä. Ja harmittavan vähän näitä 120 FPS-pelejä nyt toistaiseksi vielä konsoleille on, mutta ne mitä on, niin on kyllä ollut vaikuttavaa. No, 120 FPS-jutuista tulee video, ihan oma video jossain vaiheessa, kun hän kerkee sen tehdä vähän mun kommentteja siitä, että onko fiksua sijoittaa semmoiseen telkkariin, missä on tuki 120 Hz, mitä minä sanoisin. Ja semmonen disclaimer vielä tähän, että tää videohan tietenkin pyörii tai näkyy teille vaan 30 FPS nopeudella. Kapturointilaitteesta. Se ei kykene 60, puhumattakaan 120 ruutun sekunnissa. Mutta tosiaan siitä lisää tulossa pikapuoliin. Sanotaan, että kesän aikana. Tai ennen kesää. Sanotaan, että ennen kesää. Tällä viikolla on myös vappu. Vappuspesiaalia on luvassa ehkä. Jossain sen kuvattua. Mä oon ollut hirveän kiireinen viime aikoina, niin tää kuvaaminen on ollut vähän tällaista, että tääkin tuli nyt oikeastaan tälleen niin kuin melkein pakotettuna, kun sattui tämmönen aamupäivä tähän, että kerkesin kuvaamaan. Haukat on siinä mielessä hyviä kuvata, että siihen ei tarvitse oikeastaan niin kuin mitään valmistelua tai mitään muutakaan, että vaan pistää vehkeet kuntoon ja rupeaa pelaamaan. No, nyt on lämmitelty. Otetaan nyt ihan kunnon runi tähän näin ja yritetään saada pisteitä. Tosiaan edellisestä pelikerrasta on aikaa enemmän kuin haluaisin. Wow! Ei nyt suoranaisesti ole mikään paras pelikunto tällä hetkellä päällä. Wow! Mä tulen myös olemaan vieraana pelaajakästissä lähiaikoina. Nauhoitukset on itse asiassa tällä viikolla. Eli nyt jos haluaa minulle esittää kysymyksiä pelaajakästiin, niin nyt sinne pelaajan somekanaville äkkiä kommittamaan kysymystä täyteen. Vastailen sitten suorassa lähetyksessä, kun pelaajakästin lähetyksessä. Oispa se suora lähetys, se olisi kyllä siistiä. Joe Roganin podcastia tehtiin aikaisemmin suorana lähetyksenä, mutta nykyään ei enää tehdä sitäkään suoraan näkökulmasta. Ei siinä ohotettu ja editoitu. Mikä on kyllä ihan hyvä, koska yleensä kaverit ei ihan selvinpäin välttämättä siellä studiossa ole, niin voi olla, että sammakot pääsee äkkiä suusta. Mun kaikkien aikojen enkä tässä kentässä on pikkusen yli 10 miljoonaa. Mä en ole ihan siihen pääsemässä nyt tällä sessiolla, mutta
jotain saadaan aikaiseksi. Tämmönen 5,6 miljoonaa, kenet ei nyt ihan huono ole missään tapauksessa. Katoin just tässä kaverilistaa, niin siellä oli Cyrus Gula oli aika hävettävän paljon enemmän pisteitä kuin mitä itse olen saanut tässä. Käydä katsoa sen itse asiassa, mikä se tilanne siellä oli. Mä oon siellä 612 ja 217 miljoonaa versus mun 10 miljoonaa. Mutta on siellä onneksi Sarkmanilla vaan 1,7, niin ei nyt ihan niin paljon tarvitse hävetä. Tosiaan peläkästi vieraana tulen siis olemaan ihan varma, milloin se jakso tulee ulos. Se on varmaan, jos tällä viikolla äänitetään, niin olisiko se sitten ensi viikolla pihalla. Tai sitten seuraavaan. No joo, no mut kuitenkin siellä sitten ollaan. Eli ei muuta kuin kaikki kuuntelemaan. Mä oon aina tässä vähän silleen, että pitäisikö mun niinku... Kun 900 saa eniten pisteitä, että pitäisikö mun tehdä ne tällä mun ensimmäisellä, kun mä teen yleensä 203 kompoa. Pitäisikö mun jo sillä ensimmäisellä kompolla vääntää ne 900 vai vasta sitten sillä vikalla? Tää on niinku ikuisuus kulma aina mulle. Niin pitäisikö mun säästä ripotella ne pitkin kompoa vai pitäisikö mun niinku tehdä tässä heti alussa kaikki? Ei aina yhtä vaikeeta tuon manuaalin kanssa tehdä tommonen U-käänne. Ei, mä en päässyt siihen päälle, nyt mä olen pulassa täällä. Noin. Sehän meni hyvin. Jos on joku Tony Hawk-kenttä, mutta mä en tykkää, niin sen on pakko olla tämä. Mä melkein voisin sanoa, että mä vihaan. Wow. Mut silti joku mielisairaus yeah. Pakottaa aina pelaamaan tätä uudestaan yrittävän tehdä jotakin. Vaikka tämä, niin kun mulla on sellainen fiilis, että tässä ei saa oikeasti niin kun mitään tehtyä. Ei ole oikeasti yhtään mitään. Siis toki mä voin laskea tuota mäkeä alas ja yrittää tehdä temppuja siinä matkalla, mut... Ja siis tässä on itse asiassa ihan hyviä paikkojakin vielä, missä tehdä temppuja, mistä pääsee rintaamaan, mistä pääsee hyppymään. Mut en mä tiedä. Tää ei vaan niinku jotenkin meikäläisen luonut. Okei, toi oli tyhmää. Toki tässä on niinku hyviäkin puolia, niinku se, että esimerkiksi vauhti. Ei loppu. Se ei vauhti. Koska me nää on okay, ainakaan kauhean helposti. Ja mä pystyn näkemään, että ihmiset tekee tässä tosi isojakin pisteitä, koska tosiaan se vauhti ei loppu, jos on taitava pelaaja, taitava pitämään tasapainoa. Sieltä maaliin kun menee, niin se jatkuu suoraan tonne teleporttaa sieltä tonne lähtöpisteelle, niin siis taitava pelaaja pystyy varmasti tässä tekemään loputtomastikin pisteelle. Mutta not me. Miksi me sit pelaan tätä kenttää, jos mä en tästä tykkää? No, siihen mä en osaa vastata. Kai siihen joku syy on.
Mä en tiedä sitä. Mä itse asiassa niinku yllättävän paljonkin pelannut tätä kenttää, vaikka mä ihan tätä. Vaan mä oon niinku fiilis siitä, että tässä voisi saada paljon pisteitä. Niin. Jotenkin saa. Ei, mitä nyt tapahtuu? Varmaan jotenkin semmonen fiilis, että tässä pystyy saada ehkä paljon pisteitä. Teoreettisesti. Varmaan se saa yrittämään. Anna semmonen ajatus, että okei. Nyt mä teen sen. Mä lasken sitä mäkeä vaan alas. Grindan. Heitä vähän flippejä. Räbejä. 900. Nyt tulee hyvä. Mut ei. Siitä ei koskaan tule hyvä. Ei ikinä. Toi kyllä harmittaa. Mä en tiedä, miksi tossa kohti ei tuu niinku toi revert manual. Ei, niinku just nimenomaan tässä kohti, niin se ei onnistu. Tosi usein menee tossa pieleen. Ei vaan niinku... Ei vaan lähe. Mikähän... Mulla on... Au. Siis sekin on harmi silleen, että... Ne mun enkat, mitä mulla on... Niin... Ne ei niinku PlayStation 4:ltä jostain syystä siirtynyt tänne Pleikka Vitoselle. Leaderportsella ne kyllä näkyy, mutta ei tuolla... Omassa valikossa ei. No. Siellä oman kaverin lista ykkösenä kuitenkin. No on sekin jotakin. Sitten vielä vähän bullringia. Ja näköjään tosi vähän. Koska. Mennään vähän härnästä. Menikin niin päin, että se härnäs mua. Tää on kans niitä kenttiä, niin kun musta tuntuu, että on vähän vaikea yltää omaan potentiaaliin. Toisaalta tässä on hirveä määrä niinku kaikkea, mitä voisi tehdä. Mut... Sit taas... Isoja pompoja ei vaan niinku synny multa. Just tämmöstä niinku sattuu paljon, että se osuu johonkin. Tässä on hirveästi kaikkea, mihin se voi osua. Tämmöstä vähän randomia tapahtuu myös jonkun verran tässä. Sitten tämmösiä niinku... Kun se miljoona pistettä on niin helppo saada. Sitten kun oikein alkaa kompoilemaan. Ja sit tuntuu, että mitään muuta ei tuu kuin jotain niinku miljoona pistettä saa liitä. Se on vaan niinku sit näitä juttuja. Ei oikein tiedä mitä sanoa. Jos joku antaa mulle tehtävä, että teen miljoona pistettä, niin mähän teen vaikka silmät kiinni. Mut sit välillä kun yrittää kompoilla, niin... Ei niinku siis... Ei vaan... Se ei oikeesti... Se skeittailija ei vaan hyppää sinne mihin haluais ja... Kompot katkelee omia aikojaan ja... Niinku mikä ei oikein onnistu. Julkistaako hän tänä keväänä vielä tai tänä kesänä Tony Hawk's Pro Skater 3+4? Koska tästä pelistä tulee...
Oi, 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 mitä tapahtuu? Koska tästä pelistä tulee kohta kuluneeksi. 2 vuotta. Ja 2 vuoden väli näiden julkaisujen välillä olisi just sopiva. Toivottavasti ei käy niin, että ne jättää vaan tekemättä sitä. Toivottavasti ne tekis sen. 3+4. Se olisi hyvä. Se olisi niinku hyvä. Se olisi niinku hyvä sekoitus, 3+4. Vaikka tavallaan mä olisin toivonut, että tässä olisi 1, 2, 3. Koska 1, 2 ja 3 on ne Tony Hawkit, jossa on tää 2 minuutin systeemi. 2 minuutin. Ja sit 4. tuli sitten nää, että ei varsinaisesti oo aikarajaa, että siellä voi vapaasti skeittailla ja sitten ne aikarajat tulee aina tehtävien mukaan. Mikä sit oli sen jälkeen pelissä käytössä? Jos ne tekee sen 3+4, niin mä toivon, että ne tekee sen sillä lailla, että siinä on samat tehtävät. Sitten ei vaan niinku tee 4 kenttiä ja tällaisella 2 minuutin aikarajasysteemillä niitäkin vaan. Tismalleen saman pelin, mutta uudella pelimoottorilla, grafiikoilla, jne. Tääkin on nyt niinku siis, nyt mä en edes niinku yritä. Mä vaan skeittailen täällä ja juttelen hölmöjä. Niin siltikin mulla on nyt niinku 1,2 miljoonaa. Mut sit välillä kun mä yritän, niin mulla on niinku ihan täydet ongelmat saada edes toi 1,2 miljoonaa kasaan. Kun mä en voi... Musta on ehkä jotain rikki. Nyt löydään 2 miljoonaa tavoitteeksi. Se pitäisi olla tosi helppo tavoite. 2 miljoonaa. No, siitä on 1/4 kasassa. Et oo tosissas. Ihan omia aikoja taas katkas. Mut mä oon nyt vasta 1/900 käyttänyt, niin... Hei! Siis, jos se 2 miljoonaa jää haaveiks, mikä on niinku tosi easy tavoite. En tiedä, sit melkein voi niinku lopettaa haukan pelaamisen kokonaan. Noin. Ei tarvinnut lopettaa haukkauraa. Kiitos katselusta ja nähdään vappuspesiaalin parissa parin päivän päästä.